tuolla taustalla, tuolla on kämppä, tai paikka, missä mun kämppä, sillä kadulla se on. Ja tää on tässä suurin pääkatu, on tässä tällainen, näin. Ja tän kadun nimi on David Akhmatshnebeli Avenue. Eli ihan käsittämättömän vaikea lausua toi mitenkä päin. Ja kun laitetaan tarpeeksi noita konsonantteja yhteen kasaan, niin siitä tulee aina tollasta, mutta tässä on onneksi sellainen hyvä juttu tässä kadulla, koska tälle kadulle pitää aina löytää jostain, niin tän kadun entinen nimi on tän Plekhanovan katu. Ja Plekhanova on taas sellainen sana, mihin munkin kieli taipuu, eli mä puhun vielä, että pitää aina kysellä vanhemmilta ihmisiltä, mitä tänne löytää takas. Ja siis tässähän nyt sitten, eli tässä on nää on nyt sitten tulee olemaan mun huudejani täällä. Täällä mä näin. Ja siitä lähtee katu tonne noin. Se lähtee, eli ton kadun varrella mä asustelen nyt sitten, tai tulen asumaan nähtävästi sitten, ja nytkin siellä sitten olen. Ja niin se on Tostonogovin katu, eli hyvin sopii tähän teatteriaiheiden kadun nimi, eli Tostonogov. Mä en ihan vielä tarkkaan tiedä, että asuks hän tossa vai työskenteliks hän tossa vai syntyks hän tossa, mutta tässä on se tää on niinku mun kotikatu nyt sitten. Tai tulee olemaan sitä, kun mä siihen päästään. Ja tässä on kahvilaa ja kaiken näköistä ja ei muuta. Mä lähden hankkimaan jostain ruokaa.